Tässä on se pieni sydän. Laita zoomaan nyt lähemmäs. Ja tuossa näkee nuo. Joo. Ota kun mä katson, että kuinka päin tää on. Tiedätkö mitä sun vauva istuu? Istuu? Miten se mahtuu siellä istumaan? Se istuu siellä. Tuossa on sen kallo. Kallossa kauniisti keskiviiva. Näin. Ja kyllä tää täällä istuu tää sun vauva. Joo. Ja täällä on pää. Täällä näin. Joo. Tänne näin ja takapuolelle seutu. Joo. Mä en saa, että tässä sitten kaularanka lähtee alaspäin selkäranka. Näin. Joo.